Se on iso juttu, että saa tosissaan elää oma unelmaa ja haaveet, mikä on ollut pienestä pojasta asti, kun aloitti pelaamaan koripalloa. Että se on ollut aina tavoite, että pääsee ammattilaiseksi pelaamaan ja ulkomaille. Ja nyt on päässyt siihen pisteeseen, että on saanut 2 vuotta olla ja nälkä ei ole täyttynyt vielä. Että kyllä jatkaa treenaamista ja muuta, että menisi vaan eteenpäin ja saisi vuosia vielä eteenpäin. Ja toivottavasti pääsisi niin korkealla kuin mahdollista pelata. Että mä pelaan Suomelle, joukkueelle ja faneille.